nyt hei. Kato tota. Ei vittu. Tästä tulee hauskaa. Oottakaas vaan. Yes! Yeah! Se joka maalaa, niin sen vastuulla on sitten nää maalit ja tää reppu. Sillä on kädet täynnä siinä, että se käy tuolla seinämästä. Tuu pelkuri. Mutta kohtuulliset traffit jää hittamassa pois. Neiti saa itse kirjoittaa, kun on niin artistista näkemystä asiaa. Miten meitä ei sit tunnisteta? Go big or go home.